Hyvää iltaa, tervetuloa Saipäässä tottelun lehdistötilaisuuteen. Paikalla joukkueessa päävalmentajat Jere Härkälä Ässät ja kotijoukkueessa Saipasta Ville Hämäläinen. 0-3 vierasvoitto. Jere, onnittelut voitosta ja 3 pisteestä. Kuinka näit ja koittuun ottelun? Kiitos. No ihan ekat vaihdot meiltä vähän vaikeita, mutta sen jälkeen mun mielestä päästiin ihan hyvin peliin mukaan ja ihan kelvollinen ensimmäinen erä, muutama paikka ei saatu maaleja siinä vaiheessa. Toka erä, siinä paljon hyvää, saatiin ylivoimaa hankittua ja pysyttiin myös yksi ristomaali tekemään, mutta sitten vastapainoksi vähän lepsuiltiin kiekolla ja myös Saipalla oli omat hetket, että tavallaan semmoinen tietty kurialaisuus siinä niin ei ollut ihan niin hyvä kuin olisi toivonut. Ja kolmanteen tultiin ehkä vähän varovasti, mutta puolustettiin kuitenkin keskustaa ihan jämäkästi. Ja vähän turhia jäähyjä otettiin sieltä, millä kaveri sitten sai omat paikkansa, mutta tietenkin tosi tyytyväinen voittoon. Ja sitten 2 YV-maaliin se on ollut meillä vähän haastava, niin saatiin tänään sieltä tulosta ja myös huippumaalivahtipeli. Selvä. Ja Ville, miten sinä näet ottelun? No, aika hyvin. Jere sen tuossa tiivisti, että onneksi olkoon Ässille. Oli tyly ja mäkkä esitys. Meidän 5-5 paikat jäi käytännössä toiseen erään muutamaa paikkaa siinä. Ja sellainen vähän pettynyt tuohon meidän niin kuin, ajatus oli, että tullaan raikkaasti ja pistää Ässät, niin kuin, Ässät tiukille niin kuin, karvata ja näin, mutta siinä ei kyllä onnistuttu. Mutta kaveri puolusti keskustaa ja nolla maalia kertoo siitä, että ei päästänyt meitä sinne, niin kuin, sinne niin sanotusti ytimeen ja käytännössä ollenkaan. Ja tietysti siinä oli myöskin meiltä vajaavaisuutta siinä toiminnassa, mutta kaveri oli parempi ja ansaitsi 3 pistettä. Tuossa Jeri jo mainitsitkin, niin Karolus Kaarlehto 0 peli. Sitten ykkösketju. Lenni Hämeenalo 2+1 ja Emil Erholtz 1+2 ja professori Järvinen 0+3. Oli varmaan hienoja pisteitä niin kuin kaikille, mutta Lennillekin 2 maalia tähän, niin 13 ja 14 tällä kaudella, niin hyvää paikkaa. No joo, koko kentältä niin kuin vahva peli, että Kouvolassa ei ollut ihan huippupeli ja tavallaan tänään juteltiin, että semmoisen työmäärän ja semmoisen kautta niin hienosti vastasivat huutoon ja kannatteli joukkuetta myös tuloksen muodossa. Ja sitten Karpalta niin kuin aika vaikea tulla tuossa pitkä tauko, niin sai viime viikolla peli alle vai oliko edellisviikolla, että sillä lailla vähän tuntumaa onneksi ja tänään vielä hieno peli. Selvä. Ei muuta Jere kuin turvallisesti nyt Mikkeliin ja tsemppiä sinne ja luonnollisesti pitkää kautta tässä toivotaan teille vielä. Näin toivotaan. Hyvät herrat, tämä lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitoksia. Kiitos.